Voisin kleikata. Hyvää iltaa ammattimaisesta oluen juontiruudusta. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Aiemme ensi kertaa historiassa me juoda 3 olutta 3 henkilöön täysin samaan aikaan. Niin nyt on tietenkin sen aika. Jos tätä sohvaa ei olisi, tässä olisimme korkeassa polviasennossa jämäkästi, mutta koska sohva, niin näin. Tapahtuman kulku on seuraava. Ensin pähkinöitä, sitten avaamme pullot, otamme huurun ja juominen tapahtuu tietenkin normaalin ohjeiden mukaisesti. Teillä mitään kommenttia tähän lyhyttä? Ei ole. Elikkä? Saa suorittaa. Se hyvä. Ai ai ai. Täyteen vatsaa. Ei se oikein lähde täyteen. No, yes. No, minähän en päässyt teidän tahtinne ollenkaan, mutta ei mene, ei uppo. Minulla on vatsa täynnä. Kiitämme hyvästä seurastanne. Kiittäkäämme seurastanne ja